JP sopii pituutensa puolesta tonne E30 takapenkille kun Sorsalle tukka. Oho! Tässä on muuten vetoja tässä laitteessa. Yleisö kättä ilmaa. JP näyttää mallisuoritteen kuinka annetaan aplodeja. Anna mennä vaan. Hienoa, hienoa. Kyllä, tästä me tykätään. Ja sitten se vaan palaa. Anna mennä vaan. Yllättävän hyvin jaksaa polttaa vaikka JP on kyydissä. JP olisi muuten hemmetin hyvä kaveri, jos pitää poimia omenoita syksyllä. Se niin kuin se